Nyt on päässyt vähän hiukset pitkäksi taas, niin ihan hävettääkin jo olla. Niin täytyypä lähteä tästä parturiin, kun on nyt varattu sitten aika. Joo, on parturiin lähettävä, kun on aika varattu. Tuossa toi kastelukannu oli kissalle eilen järkyttävän vaarallinen, toi harjakin. Taas toi liike, me suunniteltiin eilen tää semmoista, että saa autolla pyörähtää tosta ympäri, niin jos ensi kesänä innostus tekemään, niin kokeillaan miten tää toimii. Tähän voisi tehdä ihan hyvin tämmösen. Ollaan perillä. Vähän lyhyt matka.
käsissä. Yritä saada se tippumaan kaikki. Se ei ollut ulos menemäänkö. Sitten kuvataan se kasa. Tuo täälläkin niskassa vielä. Sitten nouset ja mä katsoin, miltä se näyttää edes nyt. Kyllä sitä lähti.